Tästä on tulossa varmasti mun koko kanavan pisin video. Ja tämän läpikäyminen, koska mä oon käynyt tämän läpi niin monta kertaa, niin ei ole mikään asia, joka houkuttaa mua. Mutta mä voin kuvitella, että se varmasti kiinnostaa tosi monia. Ja se on siis tää, että mistä kaikki alkoi. Ja miten selvisi, että jotain on vialla. Mä teen useamman osan tästä. Mutta mä halusin, että tää eka olisi niin, että mistä kaikki alkoi siihen, että selvisi, että mulla on kasvain täällä. Joten tästä tulee pitkä. Ja ehkä jonkun mielestä tylsä, toisen mielestä ei tylsä. Mun mielestä tää on tosi tylsää sen takia, koska niin kun mä oon ensinnäkin elänyt nää viikot silloin. Ja se oli jo ihan helvetin tylsää. Ja nyt mä joudun käymään tämän läpi niin 10 kertaa ainakin. Me menemme ajassa taaksepäin elokuun ensimmäiseen päivään, joka oli maanantai. Mulla oli silloin, mä olin vielä kesätöissä, mulla oli vähän kummallinen olo, mutta mä menin kuitenkin töiden jälkeen salille, kauppaan, ja sit kun tulin kotiin, niin mä mittasin mun kuumeen, niin mulla oli 38,5 astetta kuumetta. Ja mä tein koronatestin, joka oli negatiivinen, mutta mä uskoin ihan vahvasti, että mulla on korona, vaikka se testi oli negatiivinen, koska mulla oli just pari kaveria, jotka oli sairastunut koronaan. Mulla oli ihan ok olo, ainoa mitä mulla oli korkea kuume ja siitä johtuva niin kuin huono olo tai heikko olo, niin mä ajattelin, että no, mä nyt odottelen kotona ja katon, että mihin tää etenee. Olin sen koko viikon kotona, mä tein parin päivän välein koronatestejä, jotka oli kaikki negatiivisia. Ja mun fiilis ei sinänsä muuttunut, että mulla oli kuumetta, mutta mulla oli silleen kuumetta, että aamuisin mulla yleensä ei ollut lämpöä melkein ollenkaan. Ja sitten aina iltapäivästä tai illasta se nousi sinne 38,5. Mut sit torstain ja perjantain välisenä yönä mä heräsin siihen, että mulla oli selkä kummallisella tavalla kipeä. Mä ajattelin, että se johtui tosta, että mä oon makoillut vaan koko ajan ja sitten mun sänky oli tosi pehmeä. Niin mä luulin vaan, että okei, että mulla on jotain hämärää niin kuin lihaskipua vaan siitä, että mä en liiku. No mä sit viikonloppuna soitin päivystykseen, kun mulla ei vieläkään ollut olo helpottunut. Ja sieltä ne sanoi, että kannattaa soittaa työterveyteen maanantai-aamuna ja katsoa, että mikä homman nimi on. Mä olin siis tässä vaiheessa vielä mun kesätöissä. Niin maanantaina mä sit menin työterveyshoitajalle, se otti mut pikasenkan, joka oli 134. Ja passitti mut sit suoraan päivystykseen siitä. Päivystyksessä multa otettiin koronatesti, multa otettiin verikokeet ja sit multa otettiin virtsanäyte. Ja mulla oli ihan sysipaska lääkäri, joka ensinnäkin puhui mulle pelkkää ruotsia, ilman että se edes kysyi, että puhunko mä ruotsia. Ja sitten kun ne tulokset tuli, niin se sanoi, että sulla on joku tulehdus sun kehossa, sä saat mennä kotiin syömään särkylääkettä. Joten mä lähdin. Ja tässä vaiheessa mulla oli tosi paska olo sen takia, koska mä olin ajatellut, että nyt mä saan jotain apua, koska mä olin tässä vaiheessa kuitenkin ollut kuumeessa 8 päivää. Mutta no biggie, mä menin kotiin, sit mä söin säännöllisesti särkylääkkeitä koko sen viikon. Ja mulla oli jo niinku melkein vuorokausi, että mulla ei ollut kuumetta ollenkaan. Mut sit lauantaina mulla nousi taas 38, niin mä soitin päivystykseen ja ne käski mut heti sinne, että otetaan kontrollitestit ja katsotaan, että onko se mun tulehdusarvo laskenut vai ei. Tässä vaiheessa siis, kun mä juttelin eri hoitajien kanssa, niin niiltä sai sellaisen asenteen, että kaikki oli vähän yllättyneitä siitä, että mun senkka oli ollut 130, mutta mulla ei ollut kuitenkaan laitettu mitään antibioottikuuria. Mutta ei ole varmaan ainoa terveysasema, missä vaan käsketään ottaa buranaa ja mennä kotiin. Niin. No, silloin lauantaina illalla, kun mä menin sinne päivystykseen, niin näiltä hoitajilta mä sain myös tietää sen, että mun maanantain virtsanäytteessä tämän paskan lääkärin kanssa oli ollut verta, mutta sitä mulla ei ollut koskaan kukaan kertonut. No lauantaina mulla oli onneksi eri lääkäri, joka oli vähän parempi lääkäri. Multa otettiin verikokeita, virtsanäyte ja keuhkokuva. Mun senkka oli silloin 90 ja se epäili munuaistulehdusta sen takia, koska niin kun tulehdusarvot korkealla, vertavirtsassa, kuumeilua ja sitten se, että mulla oli selkä täältä kipeä. Tää lääkäri määräsi mulle sitten suonensisäisiä antibiootteja, joita sitten kotisairaanhoito tuli antamaan mulle 3 kertaa päivässä. Mun vointi ei kuitenkaan muuttunut, mulla oli edelleen just tätä aaltoilevaa kuumetta. Ja sitten tiistaina, kun mä otettiin uudet labrat, niin mun senkka oli 98, niin mut käskettiin päivystykseen uudestaan. Tässä vaiheessa mulla oli taas uusi lääkäri. Tällä kertaa ihan super ihana lääkäri. Se kyseli tosi paljon mun kevään reissusta, koska niinku tässä vaiheessa epäiltiin vähän, että voiko olla, että mä oon saanut sit sieltä jonkun niinku epätavallisemman infektion tai parasiitin tai jonkun, joka aiheuttaa tätä.
se kyseli hirveästi, mutta otettiin kaikkia verikokeita sellaisella niin kuin hakuammunnalla, että otettiin joku myyräkuume ja HIV ja malaria ja kaikkea mahdollista. Ja se myös kertoi tästä suonensisäisestä antibiootista, joka mulle annettiin, että se on sellainen, että kun ei oikein tiedetä, että missä on vika, niin sitä määrätään, koska se yleensä tappaa kaiken. Niin se, että se ei ole auttanut siihen, mitä mulla on vähän semmoinen hämärä juttu. Tämä lääkäri myös pisti mulle ultraääniajan, mutta seuraava vapaa-aika oli vasta torstaina. Joten siihen asti tarkoitus oli, että jatketaan niitä suonensisäisiä antibiootteja. Sitten mä sain siihen rinnalle toiset antibiootit, joita piti ottaa suun kautta. Ja sitten niitä jatkettiin, kunnes selviää lisää niistä verikokeista. Ja sitten mulla oli se ultra-aika torstaina. Okei, mihin me jäätiin? Mulla oli pakko käydä syömässä välissä, koska tässä menee liian kauan aikaa. Okei, torstai tuli. Mun olo ei ollut sinänsä hirveästi muuttunut. Ja torstaina onneksi niin mun äiti tuli mukaan mun kanssa sairaalaan. Ultralääkäri oli tosi hiljainen koko sen tutkimuksen ajan. Mulla oli vartin aika sinne, mutta se tutki mua 25 minuuttia. Joten mä niinku siinä aistin, että jotain on vialla. Se tutki mun vasenta kylkeä etu- ja takapuolelta tosi monta kertaa. Ja sitten kans niinku mun alavatsaa. Tämän perusteella jotenkin tuli semmonen olo, että okei, että siellä on jotain. Koska siis se tutki, sit se otti kuvia. Ja sit se tutki ja sit se palasi vielä ja otti lisää kuvia. Niin oli semmonen olo, että okei, no, että se on nyt löytänyt sieltä jotain. Ja sitten sen jälkeen, kun se oli valmis, niin sit se vaan kysyi, että niin, että te olette nyt menossa päivystykseen, eikö niinku? Niin mä oon silleen, joo, niin meitä käskettiin, niin sit se vaan sanoi, että joo, että päivystävä lääkäri käy sun kanssa sitten nämä tulokset läpi. Ja sit se lähti menemään. Ja mä olin silleen, kyllä mä ymmärrän, että niillä on aikataulut ja se oli jo mennyt yli niinku. Me oltiin oltu jo yliaikaa siellä. Ja tarkoitus ei ole se, että se rupee käymään noita tuloksia munkaan läpi. Mutta mä koen myös sen, että jos siellä ei olisi ollut mitään, niin mun mielestä se olisi varmasti sanonut sit lopuksi, että joo, että no, mä en löytänyt mitään epätyypillistä täältä, mutta päivystävä lääkäri käy sit nää läpi teidän kanssa. Mutta ei, se vaan lähti. Ja mä olin silleen, okei. Okay. Mä vedän johtopäätöksiä tästä. Tosiaan päivystyksessä me odoteltiin ja sitten lääkäri tuli käymään ne tulokset läpi mun kanssa. Ja sit se kertoi, että ultrassa oli näkynyt muutoksia. Mun vasemmassa munuaisessa oli 11 mm muutos. Ja sen lisäksi myös mun toisessa munasarjassa oli 7 sentin kokoinen muutos. Ja se sanoi, että molemmista näistä on laitettu lähetteet kiireellisenä Vaasaan. Ja mä menin sit siitä välittömästi sit CT-kuvaukseen, jonka jälkeen, koska kello oli niin paljon, niin mä sain lähteä kotiin. Ja sit tää lääkäri sanoi, että se soittaa seuraavana päivänä, eli perjantaina, niistä tuloksista. Ja perjantaina sitten sain puhelinsoiton täältä lääkäriltä. Ja sitten se kertoi, että sun vasemmasta munuaisesta on löytynyt melkein 7 sentin kokoinen muutos. Ja tässä vaiheessa mä olin silleen, anteeksi mitä? Koska mulla oli ihan täys muistikuva ja mun äidillä oli ihan täys sama muistikuva, että edellispäivänä se oli puhunut 11 mm muutoksesta, eikä 7 sentin muutoksesta. Ja mä oon myös tarkistanut mun omakannasta, niin ultralausunnossa lukee 11 mm, mutta CT-lausunnossa lukee 7. Niin. Mut sit se kertoi, että siinä sen munuaisen lähialueella tässä näin on suurentuneita imusolmukkeita, joista suurimmat on 11-12 mm. Tän lisäksi mun vasemmasta munasarjasta oli löytynyt se 7 sentin muutos myös. Ja sitten se lääkäri sanoi, että todennäköisesti kyseessä on syöpä. Todennäköisesti syöpä on se, mitä se sanoi. Mä oon tosi iloinen, että sen puhelun aikana, niin kun meillä oli puhelin kaiuttimella ja mun äiti kirjoitti koko ajan, mitä se lääkäri sanoi, niin se kirjoitti niitä lääkärin sanoja, koska sitten jälkeenpäin, kun me käytiin tätä asiaa läpi, niin oli hyvä palata niihin, koska sitten niin kun sitä jotenkin hämärtyy se oma muisti ja kun on tämmöistä isoista asioista kyse, niin sitten se mua jotenkin niin kun se, että se ihan oikeasti sanoi niin. Ja sit mä vaan mietin, että sanoisiko lääkäri tossa tilanteessa noin, jos se ei olisi melko varma, että se on. Ja myös niinku, koska mä sain omakantaan kaikki nää lausunnot, niin sit siellä CT-lausunnossa myös lukee niinku, että malignin näköinen ja sit siellä lukee benignin näköinen, eli siis pahanlaatuisen näköinen ja hyvänlaatuisen näköinen. Niin, ja mitä mä nyt itse oon ottanut selvää niinku munuaiseen liittyvistä syövistä, että jos munuaisesta löytyy jotain, niin se on yleensä suurimmalla todennäköisyydellä pahanlaatuista. Ja siihen mä nyt niin kuin yritän asennoitua ja varautua sen takia, koska sit jos ne tulokset tulee
jos se on syöpää, niin sit mä en oo ainakaan niin kuin kuvitellut, että se ei olisi. Ja sit jos tulee, että se on hyvänlaatuinen, niin sit se on vaan niin kuin iloinen yllätys. Sit se lääkäri kertoo, että lähetteet on nyt lähtenyt niin kuin Vaasaan lisätutkimuksia varten ja että sieltä ollaan muhun yhteydessä sitten, kun mä niin haluaisin katsoa silmiin sitä lääkäriä, joka käski mut kotiin syömään särkylääkettä. Mutta en mä halua lähteä niin kuin katkeruuden tielle, enkä mä haluun niin kuin vaipua negatiivisuuteen. Ja siis tää puhelinsoitto tapahtui 26. elokuuta ja mä en oo sen jälkeen saanut puhua lääkärin kanssa. Se on semmonen raskas asia, joka nyt painaa. Mut mä oon soittanut Vaasaan, kun siellä nyt näitä mun asioita hoidetaan. Ja ne on pistänyt eteenpäin sen, että mä haluaisin lääkärikäynnin näistä mun asioistani. Ja mun mielestä on aivan sairasta, että näitä asioita pitää vaatia. Ja sun pitää olla itse asialla. Koska niin kun on näin raskaita asioita, niin sitä on aika niin kun henkisesti loppu. Niin se, että sun pitää itse hirveästi niin kun olla asialla ja soitella ja vaatia sitä tietoa ja pyytää sitä tietoa ja vaatia asioita, niin se on suoraan sanottuna aika vitu paskaa. Onneksi mä oon ihan hyvässä kunnossa silleen niin kun sekä fyysisesti että henkisesti. Nyt niin kun ainoa just se, että mulla on nyt muutama päivä siitä koepalasta. En mä vielä oikein niin kun kunnolla vitin lähteä liikkumaan, koska mulla on sellaista niin kun, ei nyt kipua, mutta sellaista kolotusta tuolla niin kun alueella sekä etu- että takapuolella. Mut muuten mä oon ihan ok elämänvoimissa. Onkohan mä nyt käynyt kaiken? Eli yhteenveto. Tää on niinku tämmönen kirjallinen tehtävä, missä mä lopuksi teen tiivistelmän. 3 viikkoa kuumetta, niin että aamuisin ei ollut kuumetta ja sit illaksi aina nousi lämpö. Mulla oli verta virtsassa ja mulla oli hämärää selkäkipua ja mulla oli korkeat tulehdusarvot. Ja se mikä mun mielestä on tosi hämärää on se, että mun olo alkoi helpottua ja nämä oireet hävis. Se perjantai, kun mä sain sen puhelinsoiton tältä lääkäriltä, sen jälkeen mulla ei ollut enää kuumetta. Ja sitten se seuraava maanantai multa tultiin vielä ottamaan niin kuin labrat. Mun tulehdusarvo oli laskenut 41 ja mulla ei ollut enää kuumetta ollut koko viikonloppuna. Ja mä vaan niin kuin mietin itse sitä, että mistä se johtui. Yksi mitä mä oon miettinyt, että joko se on niin, että se toinen antibiootti, mitä mä rupesin ottaa niin kuin pillerin muodossa, että se auttoi siihen tulehdukseen, mitä mulla oli. Koska se oli semmoinen antibiootti, joka niin kuin on tarkoitettu virtsateiden tulehduksille, niin voi olla, että se tulehdus on ollut jossain siellä virtsateissa ja se on lähtöisin tosta mun kasvaimesta. Mutta sitten musta tuntuu sillä lailla kummalliselta, että jos nämä mun oireet on johtunut siitä kasvaimesta, niin miten ne lähti pois? Että jos se aiheuttaa niitä, niin minkä takia ne on sitten hävinnyt tällä lääkityksellä? Ja sit mulla on semmoinen olo, että tuleeko ne takaisin? Ja sit toinen, mitä mä mietin, on se, että mun keho on tosi, tosi älykäs. Meidän kehot on tosi älykkäitä, niin mä niinku mietin sitä, että voiko olla niin, että mun keho on niinku ollut silleen, että nyt täällä on vittu jotain vialla. Ja nyt me nostetaan tää tulehdus siihen asti, että te löydätte tämän, mitä täällä on. Sitten meidän tehtävä on tehty. Ja sitten me voidaan laskea se kuume ja laskea se tulehdus. Koska niin kun, tää ei ole todellakaan ensimmäinen kerta, kun mä kuulen tämmöisistä jutuista, mitä on puhunut niin kun ihmisten kanssa. Mulla on yksi ystävä, jolla on myös ollut vähän samantyylinen tarina. Sitten selvisi, että hänellä oli syöpä. Niin se, että silloinkaan hänenkään tapauksessa lääkärit ei pystynyt kunnolla selittämään, mistä ne sen kivut johtui. Ja nytkin, niin mitä mä nyt oon kysellyt, niin mä en oo saanut sellaista suoraa vastausta. Mutta mä oon vaan niinku tosi kiitollinen siitä, että asiat meni niin kuin ne meni niin, että selvisi, että siellä on jotain. Mä vaan mietin, että jos se oli se toinen antibiootti, niin niinkun, sit mä vaan mietin, että mitä jos sitä ultraa ei olisikaan niinku varattu esimerkiksi. Ja sit se toka antibiootti olisi vaan alkanut, tiettekö, auttamaan. Sit mä olisin parantunut ja sit mulla olisi semmonen olo, millainen olo mulla on nyt. Ei kukaan niinku epäilisi sitä, että mussa olisi jotain. Että niin paljon sattumaa. Vaikka mä ajattelin, että mä lopetan tämän ensimmäisen osan tähän, kun mä sain nämä tulokset, niin sen verran mä haluan sanoa, että se munasarjassa ollut muutos on tutkittu ja se on ihan tavanomainen munasarjakysta, mitä melkein jokaisella naisella on jossain vaiheessa elämässä, varsinkin jos on kierukka, niin se on tutkittu ja se on vaan ollut semmoinen sattumalöydös myös tässä, että se sitä kontrolloidaan, mutta että se ei liity, ne ei liity toisiinsa, koska se oli kans semmoinen, mitä sitten tää lääkärikin mietti, että pitää tutkia, että liittyykö nämä kaksi muutosta toisiinsa, mutta ne on vaan kaksi erillistä, jotka nyt vaan sattui löytyä samaan aikaan. Toivon mukaan seuraava syöpätarina-video on semmonen, missä mullakin on lisää informaatiota, koska periaatteessa tän enempää informaatiota mulla ei oo niin kuin
siitä, mitä täällä nyt on. On tehty asioita ja mä oon puhunut ihmisille, mutta mä en oo saanut mitään lisää tietoa. Kukaan ei tiedä mistään mitään, ja jos ne tietää tai jos ne arvelee, niin mulle ei ole kerrottu. Eikä sillä, että mä olisin edes päässyt juttelemaan jonkun kanssa, joka voisi vähän arvella tai niin kuin sanoa sen omia ajatuksia. Mutta tää oli tässä. Mä lakkasin kynnet tänään ja ne on tämmöiset vihreät, sopii mun mekkoon. Ja mä laitoin niihin semmosen mattapäällyslakan ja mä tajusin, että mä en tykkää matta lakasta, koska mun mielestä niistä tuli semmoset vähän tunkkasen näköiset. Ne on nyt tämmöset muutaman päivän ja sit mä vaihan taas väriä. Hei, kiitos, että sä katsoit tämän videon. Kysymyksiä, kommentteja, ole hyvä. Mä eikö aloittaa, että mä saan jotain infoa. Mutta valoa, positiivisia viboja sinulle. Ollaan vahvoja.